5 sääntöuudistusta tulevaan Valioliigakauteen. Pysy mukana ja lähdetään katsoa. Numero 1, jos maalivahti loukkaantuu, ottaa taktisen aikalisän tai taktisen loukkaantumisen ja menee maihin, niin joukkue joutuu pelaamaan minuutin vajalla ja valmentaja joutuu päättämään kyseisen pelaajan. Mun mielestä tämä on ihan loistava uudistus. Numero 2, heittoihin ja maalipotkuihin tulee 5 sekunnin aikaraja, ja tämä me nähtiin jo MM-kisoissa, eli tuomari alkaa laskea yksinkertaisesti 5, 4, 3 ja näin poispäin. Ja sitten jos tietysti ei heitä, ei laita maalipotkua, niin se kääntyy sitten joko kulmaksi tai vastustajan sivurajaheitoksi. Tämäkin on todella hyvä. Pidetään peli kaiken puolin nopeana ja tempo yllä siinä. Numero 3. Vaihdoille tulee 10 sekunnin aikaraja, ja tämäkin on kanssa MM-kisossa nähty uudistus. Jos pelaaja vaihdetaan kentältä pois ja hän ei poistu 10 sekunnissa, niin silloin tuleva pelaaja joutuu odottamaan kentän laidalla, kunnes peli katkeaa uudelleen ja on kulunut vähintään minuutti. Eli pahimmassa tapauksessa voit joutua pelaamaan useamman minuutin vajalla, joten tämä nopeuttaa taas jälleen peliä. Loistava uudistus. Numero 4. Loukkaantunut pelaaja joutuu poistumaan kentältä. Eli jos pelaaja loukkaantuu ja lääkintähenkilökunta joudutaan tuomaan kentälle, niin pelaaja joutuu minuutiksi ulos. Poikkeuksena on, että jos rikkeen aiheuttanut pelaaja on saanut kortin, niin silloin pelaaja ei joudu poistumaan minuutiksi. Ja sitten vielä viimeiseen numero 5. Jatkossa VAR voi tarkistaa toisen keltaisen kortin. Ja tämä on myös näistä todella hyvistä sääntömuutoksista. Tätä on kaivattu pitkään ja nyt se vihdoin viimein tulee. Eli jatkossa, jos annetaan väärä toinen keltainen kortti, niin se voidaan kumoa. Monet näistä uudistuksista ollaan nähty aikaisemmin MM-kisoissa, jotka oli todella toimivia, nopeutti peliä, tekee sitä jouhevampaa ja nimenomaan vie pelin parempaa suuntaan. Mun mielestä nämä on loistavia uudistuksia ja johtaa siihen, että nimenomaan pelaajat alkaa lopettaa tällaiset taktiset pysähtelyt ynnä muut. Jos tykkäsit tästä videosta, ota tili samalla seurantaa.